No niin, hyvää iltaa taas. Pelataan Kingdom Hearts 1 PlayStation 2 ja osa 25. Viime jaksossa me jäätiin tämmöiseen aarrekammioon, mikä on täynnä kultaa. Ja valitettavasti sitä ei pysty luuttaamaan, koska jos pystyisi, niin mä olisin ajanut ton kummisipin tuohon luolan oven suulle kuin muuttomies konsanaan ja tyhjentä nyt tämän paikan, mutta ehkä tässä voi ottaa tämän semmoisena opetuksena, että maallinen mammona ei ole kaikki kaikessa. Semmonen aloitus. Juu. Tosiaan viime jaksossa päästiin tämmöiseen, kuten jo sanoin tänne, mutta ylipäätänsä tämmöiseen sokkeloisen kompleksiin, jossa oli monenlaisia huoneita. Ja yhdessä kohtaa oli jo vähän semmonen fiilis, että nyt ollaan jumissa, mutta sitten me ehkä edettiin oikeaan suuntaan. Ja tossa nyt näyttäisi olevan tämmönen iso, uhkaavan näköinen sisäänkäynti. Eikä mitään hajua, mitä siellä sen takana on. Mutta tämä maailma alkaa tuntua siltä, että me lähestytään kuitenkin sitä niin sanotusti finaalia. Että olisiko tää jopa semmonen bossi, pomotaistelujakso. Mene ja tiedä. Ennen kuin astutaan tuosta ovesta sisään, niin katsotaan itemit kuntoon. Pelijuomaksi tänään valikoitui. Mulla ei usein ole lämpimiä juomia tai kuumia juomia, mutta nyt on kuuma juoma, joka ei ole kahvi, vaan tee. Eikä mikä tahansa tee, vaan vadelmatee. Mä en oo mikä tee-ihminen, mutta jotenkin aina silloin tällöin on kiva ottaa kupillinen teetä. Aika usein se liittyy siihen, että jos on kipeänä, vaikkei sillä mulle ainakaan tunnu olevan mitään vaikutusta, mutta jotenkin sitä silti aina uskottelee, että nyt pitää juoda teetä, että lähtee flunssa. Lähtee myös kaikki itemit. Just mahtaa. Joo, meni just sopivasti, että nyt ei ole stokissa sitten enää yhtään mitään, kun lähdetään näillä. Akulla on yksi potion. Pitäis muistaa käyttää näitä telttoja ja campingsettejä. Kottakeita, eli mökkejä. Tallennan taas vielä itemivalinnat. Alright, sit mennään. Ennen kuin mennään, katsotaan, eihän mulla tiennyt mitään tänne. Ei, kyllä mä mun mielestä otin kaikki. Noniin. Lamppukammio. Boy again? He is more persistent than I expected. Why not explain the situation to that boy, Riku? Doing so may actually prove useful to our... Wait a second. Are you Maleficent? Jafar, let Jasmine go! Not a chance. You see, she's a princess. One of seven who somehow hold the key to opening the door. Open? The door! But you fools won't live to see what lies beyond it. Genie, my second wish, crush them! Genie, no! Sorry, Al. The one with the lamp calls the shots. I don't have a choice. All right. Haiskahtikin.
Okei, onks täällä... Eh. No, saanko me tehtyä? Mä saan... suoja itselle. Noniin, missä se on? Miks mieli summonoida Simba, mut mä en tiedä, onko se fiksu. Sehän meni nopeasti. Tota noin. Miksei tallentanut näitä? Pysyn mä loadin. Okei, okay, no mä laitan noin nyt uudestaan. Mä vaikka leikkaan tästä sen kohdan pois, niin... Okei, no niin. Nyt on taas itemit laitettu. Mä aloin miettiä, että oliko siinä load, tai siitä kun mä kuolin, oliko siinä load ja continue. Mä taisin painaa continue, mutta oliko siinä load? Anyway, mennään eteenpäin. Onks tää niitä pelejä, missä on niin sanotusti unskippable cutscene? Explain the situation to that boy, Riku. Doing so may actually prove useful to our... Wait a second. Are you Maleficent? Jafar! Black Jasmine, go! Not a chance. You see, she's a princess. One of seven who somehow hold the key to opening the door. Open? But you fools won't live to see what lies beyond it. Genie, my second wish, crush them! Genie, no! Sorry, Al. The one with the lamp calls the shots. I don't have a choice. Okei, no niin. Mä luulen... Tässä on selkeästi joku... Tässä on oltava joku... Se oli niin vahva se taika, että tässä on oltava... Hop. Joku keino... Niin kuin väistää se. Tai joku juttu, mitä mä en vaan äsken tainnut. No ei ylläty täältä asti. Älä tule, no niin. Tää tekee ihan kivasti tää lyönti tota damakea. Kun mä vaan saan pidettyä tän. Okei. Oi, oi, oi. Heittää noita suojia muillekin. No. Fire!
Joo, tonne keskelle mä en halua, kun siellä on nyt joku... joku kauhean meihemi. Missä se on? Tuolla. Yes! Come on! Älä tule tänne, hei! Missä se menee se yksi? Tuolla! Joo, tonne mä en halua tosiaan toi... Come on! Tässä tos tommonen kaikille... Ei toi tulia kyllä kauheesti tohon tehoon. Pyskäs tulla vai siis? Mä ainut pelko on se, että täällä on joku... vaikeampi, tiiätsä, vaihettelet bossilla. Nyt vaan ihan sikana pataa sitä. Oi. No, ja sitten otetaan se etäisyyttä. Okei. Onks... Mega... Ei oo Mega Eateri kellä. Ai. Mä en vielä käytä potionia, mutta... Nyt mä käytän. Ei paska, nyt mä todellakin käytän. Kiitti, joku muu käytti. Okei. Tässä on itse asiassa hyvä. Oi. Sitten pakon. Toi on paha taika, mikä toi heittää. Tule alas sieltä nyt. Koht sattuu, Juha Leuka. Noni. Nyt sitten ihan täysin vaan. Nonni, nössö. No käytti kaikki itemit heti noin mun puolulaiset. Hui, joo. Meistä... Yllättyisikö tästä? Vitsikö ei ihan yllätty tästä lyömään? Melkein. Se oli joku... Noni! Okei. Potion. Noni! Jaha, oikeesti nyt. Yes. Nyt mä en vaan oikeesti... Mä en kestä, jos tästä tulee vielä toinen vai... Etä sit, jos tää oli tässä, niin etä nyt sit ollutkaan niin vaikea. Attain the power of ice. Okei, eli joku uusi taika ja sitten yksi taika. Level uppas, eli kehitty vahvemmaksi. Tuolla. Tää on vähän hankala, kun ne on täällä
Tää pikavalikko on niin kiva. Miks mä muuten äsken käyttänyt täältä näitä? Totta, mulla olisi ollut täällä toi suoja ja hiilaus. Noni, katsotaas. Onko meillä mitään itemeitä jäljellä? Ei ne käyttänyt. Okei, okay, noni. Ne käytti lähinnä ne MP-itemit kaikki. Mikä on ihan loogista, täytyy ostaa niitä lisää. Kun tulee joku kauppias vastaan. Niin siis mä en oo aikaisemmin miettinyt, mutta eikö se ollut nyt niin, että Jafar on siis Jasminen isä? Koska Jasmine on prinsessa, Jafar on sulttaani. Menikö se nyt niin? Juu. Siellä on Jasmine. Pötköttää siellä. Genie. Ei. My final wish. I want you to make me an all-powerful genie. Ja tämä muistelenkin, että tästä tulee jonkinlainen lampun henki itsestään. Ja sit sehän suljetaan sinne lampuun. Eli se oli helppo sen takia, koska se ei ollut vielä se viimeinen vaihe. Kunhan tässä nyt saa jonkinlaisen save pointin ennen kuin joutuu taistelemaan sitä vastaan uudestaan. I think she's only passed out. We gotta go after Jafar first. Ihan vaan, jos meillä ei tule tallennusta tässä missään vaiheessa, mä otan akulta ton yhden potionin itselleni. Noin. Pitääks mun hyppää vaan tonne? Se olisikin ikävää, kun hyppää tonne ja sitten kuolee. Ja sit joutuu katsoa sen katsiini uudestaan. Mä tiedän, avaudunko mä jo aikaisemmin noista cutsceneista, animaatioista, mitä ei voi skippaa, niin Final Fantasy 10 on ainakin yksi oikein mehevä semmonen. Se oli yksi aika paha tota bossi, ja sitten sitä kun muutaman tunnin kattelee sitä cutscene, niin se alkaa mennä tunteisiin. Pakko kai tonne vaan hypätä. Lamp. Get Jafar's lamp. Okei. Okay. Eli missä se lampu? Pass. Tuo lintuko meitä auttaa? No, miten mä saan sen? Se oli hyvin käytetty megapossoni. Ai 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 ai. Me pitää vaan toi lamppu saada tosta.
niin kuin mä sanoinkin, että se jossain niissä elokuvissakin teljetään tonne lamppuun. Mä en edes halua katsoa taakseni. Onks toi jotain... Missä se menee? Come on! Tosta... Nyt vaan. No. Pois tieltä. Mun on vissiin yhteinen HP. Mä haluan silti vaan... Sakelisen tää. Mun pitäis muuten hei käyttää tohon luultavasti sitä... Mä sain sen tehokkaamman jäätaijan. Se ei oo mulla vaan nyt pikavalinnassa, niin mä nyt ehkä hialla sille kikkaille sen kanssa. No, se oli aivan hukkaan heitetty. Tuos tänne. Ei. Kun mä en näe yhtään, että missä, mitä tossa alhaalla on. Joo, toi tekee hyvää. Totta kai loppui just siihen toi magicki. Heittäkää nyt joku siihen joku taika. Mulla on ollut... Jumalauta sentään. Menen nyt siihen item-kohtaan. Okei, missä se menee se lintu? Tuolla. Tuossa tänne näin. No niin. Attain the power of fire. Tulispellekin. Hei, nyt mä sain tommosen yhden sivun. Ansemin sivun. Whoa, we better get out of here! Jasmine!
Okei. Okay. Onko ennen lentänyt lentävällä matolla? Ei. Tässä ei voi... Okei, okay, tommosen pystyy tekemään. Pystyy lyömään. Onko se oleellista? Miten tästä pääsee ylös? Niittäkseen. So Jasmine is no longer in Agrabah. Sora, let's go find her. Sorry, I can't take you with me. Why not? I sure wish we could. But we can't. If we take him to another world, we would be middling. Aladdin, we'll find Jasmine, I promise. Earth to Al? Hello, you still have one wish left? Look, just say the word. Ask me to find Jasmine for you. I wish for your freedom, Genie. Al! Deal's a deal, Genie. Now you can go anywhere you want. You're your own master. But if you can, it'd be great if you could go along with them and help Sora find Jasmine. Sorry, Al. I'm done taking orders from others. But a favor? Now that's entirely different. I guess I could give that a try. After all, we're pals, right, Al? Genie. Just leave it to me! Smarmy Vizier could have had him. If someone had stuck around to give him a hand. Hey, I did my part. I brought the princess, didn't I? Jafar was beyond help, consumed by his own hatred. One should beware of letting it burn too fiercely. Whoa, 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 lighten up. I'm as cool as they come, okay? By the way, kid, have we got something special for you? Her? We had a deal, yes. You help us, and we grant you your wish. Kairi! Go to her. Your vessel is waiting. Just remember, this is no pleasure cruise. It won't be a pleasant voyage. Why are you doing all this for me? What's the catch? What's the catch? Silly boy. You're like a son to me. I only want you to be happy. I seriously doubt that. Believe what you wish. But lest we forget, I kept my end of the bargain.
Here, take this with you. Okei, no niin, tulee paljon asiaa. Uusi Trinity, sit saatiin uusi Keyblade ja sit saatiin uusi summoni, eli lampun henki. Sora, please find Jasmine for me. No niin. Ihan ensiksi taas välitallennus. Mutta tää maahan alkoikin sit ole taputeltu. Ja vähän juoni. En nyt ehkä ihan kauheasti paljastunut lisää tossa. Rikulla ja noilla pahiksilla on jonkinlainen diili. Mä luulen, että Riku tulee katumaan sitä vielä. Diiliä, minkä ikinä se onkaan tehnyt. Plus sitten kapteeni Koukku. Kävin näyttäytymässä. Ja siinäpä se. Käydään vielä tuolta. Lähdetään sinne, tai lähdetään Traverse Townille. Onko se Aladdinille mitään? Sir, please find Jasmine for me. Mutta mennään täältä vielä ikään kuin käydään käppäilemään nämä meistä nopein läpi, että onko tänne tullut mitään uutta ja sitten Gummisipillä Traverse Townille. Täällä on joku uusi hahmo. Travelers used the strong Acropas streets, but now those shadows have overrun the city. Onks tänne muutakin populaatiota tullut? Tää tuntuu jotenkin niinku... En mä tiedä, tää tuntuu ehkä helpommalta maalta kuin se. Kuinka täällä? Hello? The streets are practically deserted now. Everyone's hiding from the shadows. Niin, jotenkin tuntuu helpommalta tämä maa kuin edellinen. No loppuvihollistakaan loppuvaiheessa tai loppupelissä ollut sitten niin pahoja, mutta piti vaan keksiä, että miten vastaan niitä taistellaan. Ja niitä oli niin helppo väistää jotenkin tässä. Näkyykö mitään uutta? Tuolla on chesti. Mullakin on tullut kahdesta chestejä, mutta tonne mä ainakin pääsen. Mä oon ihan hukas, missä mä edes oon. Mitäs täältä tulee? Dalmatialaisia. Protera Chain. Sillä on, tiiätsä, pomppia. Liikkuuko tuolla toi yks? Joku täällä on joku tyyppi. We can't play outside anymore. Thanks to those shadows. Too dangerous. Joku tois liikkunut. Ehkä mä kuvittelin. No, ehkä tää on. Mikäs toi oli? Lift. No, ehkä tää maa on nyt sitten nähty. Otetaas vielä
paluumatka tähän jaksoon ja sitten aletaan taputtelemaan. Katsotaan tuleeks mitään. Niin itse asiassa mut oskanta mennä vaan. Täältähän mä joudun mennä. Aa, paitsi hei. Nyt mä opin tän Trinityn. Siellä oli todennäköisesti mun piti jo aikaisemmin muista sanankomaan, mutta mä hiffasin sitten itsekin jälkeenpäin, että ton Justin luultavasti saa niinku tämän avulla. Voi melkein varmaa, että sen saa nyt. Jep. Nyt olisiko dalmatialaisia? Power up. Tähän me voitais käyttää. Se luultavasti nostaa strengthia tai HPta tai jotain. Mitäs se nyt nostikaan? Joo, voimaa nostaa yhdellä. Can all be used from the menu. Ennen kuin käytetään, katsotaan nopee statsit meidän hahmojen. Tai itteen, niin mä sen lähtökohtaisesti ajattelin käyttää. Mun strength on 20. Aku 15. Hessun 13. Tota noin. En käytäkään itseäni, mutta käytänkö apun? Akun vai Hessun? Ehkä mä annan sen Akulle. Nonni, kiitos. Sitten otetaan välitallennus ja sen jälkeen lähdetään kummisipillä pois täältä maailmasta. Mä myös muistan, että sillä antiikin maailmassa oli se jotkut we can revisit some places to unseal more trinities. Wasn't there a trinity mark in the accessory shop? Could this torn page be from Merlin's book? No, se oli selvä. Let's return to the town and give it to him. Okei, niin täällä on nyt sitten uusia maailmoja. Okei, tää toimii kuin näin. Niin, siis muistan, että tuolla oli siellä antiikin maailmassa jonkinlaiset mittelyt käynnissä. Niin, lennetäs nyt tonne Traverse Townille. Ja sitten ensi jaksossa. Paitsi otin, hei. Mä otin muuten vahingossa vissiin se poimoon ja joo, mun piti kyllä lentää, mutta mä otin nyt vahingossa tän poimoon ja no, tulipahan kokeiltua sekin. Accessory shop. Ja täällä oli nyt semmonen Trinity, minkä me saadaan auki. Tai hyödynnetty. Onko Sidi paikalla? Ketään paikalla? Kuka on? Onko tuolla Pinokkio? Kuka toi on? Aku edestä. Eiks toi ole Pinokkio? Käytäis toi Trinity. Wow. Okei. Mut hei, tässä on meillä monta hyvää juttua ensi jaksoa. Tuolla on Pinokkio. Tuolta pääsee ylös. Tallennetaan tähän ja lähdetään sitten ensi jaksossa tutkii, että mitäs täältä nyt sit löytyykö taas.
Viesko noi tikkaat muuten hei nyt sinne paikkaan, mikä on ollut kiinni? Koska sehän on vähän niin kuin yläpuolella se yksi ovi, mikä on ollut kiinni. Missä niitä aseita on voinut modailla. Tai oletan, että siellä voi modata niitä aseita. Se mitä mä oon odottanut, kun kuuta nouseva, että sinne pääsee. No nyt on tallennettu. Tää oli oikein hyvä jakso. Tässä enimmäksi oli vaan semmoista niinku katsiinia ja kuuntelua ja katselemista. Ei niinkään actionia, paitsi tietenkin toi pomotaistelu, mutta selvitettiin taas yksi maailma. Kiitos kun katsoitte ja nähdään ensi jaksossa. Näkemiin.